Alright, tervetuloa takaisin tänne Amnesian hemmetin pimeiseen maailmaan. Ollaan täällä näin pelailemassa pikkasen eteenpäin. Otetaan tuota kahvia vaikka sen kunniaksi vähän. Alright. Joo, miksi mä jätin sen viimeksi? Pelattiin tätä joskus 5 vuotta sitten. Niitä se oli tää taskulamppu vähän siisti. Joo, mä pitin mennä tänne näin kikkaille. Täällä on se vesimörkömies, hirveä herkiö. Me mennään tänne päin. Mitäs tää tapahtuu? Täällä on vettä, täällä on nurkan takana. Ei mitään, tyhjää täynnä. Hetkinen, sanoi Putkinen ja pisti putkilaskun tulemaan. Minkä? Joo, Putken pisti laskun. Täällä on ovi. Vähän siisti. Nyt on ihan sikapimeä täällä. Pakko pistää vähän silleen grafiikkaa noin pari pykälää eteenpäin. Kun ei mennä taskulampun kanssakaan nähdä yhdään mitään. Olisiko täällä jotain? Siellähän porisee jotain kejää. Shoppa! Ei ole mitään siellä. Penki, heitä penki pois. Katsotaan, onko meillä. Onko täällä mitään? Ei ollut mitään. Olisiko tää pattereita? No eihän täällä mitään ole. Nyt on kamera jotenkin jännästi tässä. Joo, en mä tiedä. Katsotaan sitä vähän. En mä tiedä. No, olkoot siihen. En mä tiedä. Mä en tiedä mitään. Tossa on tommonen tynnyri ja on tommonen vähän jännästi tulee vinos. Hui, nyt se tipahtii ihan kokonaan. No ei se haittaa. Se näyttää oikein ihan perseeseen. Hui saatana. Kukkuu, missä me ollaan? Me ollaan täällä näin. Moro, pelataanko tälleen? Pelataan tälleen joo. No niin, satana. Täällä ollaan. Pistää kiekkoa tohon. Mitä kiekkoa? Liekkiä joo. Nyt tultiin takaisin jonnekin. Very cool. Joo, ei mitään. Ollaan täällä takana vähän tälleen. Very siisti. Annetaan toi näyttö tolleen noja. En mä taju. Noni. Hyvä juttu. Kiikkakypä. Alright. Joo. Mitähän tää tapahtuu? Mut loppu batterit. Ei saa, että... Ketä näette jotain? Onko tää ketä kotona? Ei oo. Onks täällä joku? Täällä joku tämmönen hieno taulu. Tarvitaanko mitään? Mistähän sitä hommaa tarvitaan? Mistähän tää on? Kynttilä vähän väloo noin. Magesti. Tän alla ei oo mitään. Ei oo mitään. Joo, en minä näe yhtään mitään tää. Mikä siellä oli? Risti. Pistää risti piiloon. Siinä on toinenkin risti. No otetaan tää mukaan ja mennään. Joo, en mä tajua. No otetaan tää näin tästä näin. Mitä siellä näkyy? Hui, ei mennä tuonne vetää. Onko tää mitä? Eihän täällä on mitään. Täällä on joku tämmönen huone. This machine seems to be off. Mihinkäs sä halus tätä pistää äsken? Johonkin sä halus pistää. Haha! Nice! Kannatti ottaa mukaan tätä kahvin sen mun kunniaksi. Like so. Vedetään vivusta. Kone lähti käyntiin, rupes poriseen. Cool. Olisiko mulle täällä patskua jossain? Ei nää mitään. Eihän täällä oo mitään. There's nothing here. Mennäpä tänne päin. Mikä mun pitää sit mennä? Tuolla koovi, mennä sinne niin. Onko tää ketä? Onko tää mitä? On se jonkun kledyt. Ei oteta niitä. Jotkut suunnitelmat. Lentelee kärpänen tossa näytön edessä. Tuolla on rotta.
Nyt ei kyllä näy yhtään mitään taas sieltäpäin. Joo, ei siellä ollut mitään, mutta jotain tommosia. Fucking kärpänen nyt me perseensä siitä. Ei täällä on mitään. Tyhjää täynnä kaikki. Jumala kautta. Ihan turha paikka. No mennään pois. Mennään tänne päin. Vaan täällä mitään. Oh shit. Hyppypusle. Vaikein maailmassa. Ikinä tollaista ois päässy. Ei saasta. Nyt on hirveä pimeetä. Joo mitä? Nyt helvetin kärpänen, jos et lähde meneeseen. Syön sut saatana. Ympelle. Pyöriitäs kun mikäkin palli perse. Nyt perse. Siihen kuoli. Ei lähti karkuun. Hullu kärpänen. Ei saatana. Hullu meno. Mitä järkeä taas. Pyörää kun paviaani tossa noja. No mennään sit vissiin tänne näin. Heitään vähän kamaa pois tosta edestä. No sinne vaan. Sinne vaan. Tupa pois sit. Mä haluun sinne pimeeseen. Ei se pimeä luola ees oo. Ei se nyt mene sit pois. No voi Mooses. Noni. Nyt päästiin. Hui, tuli tämmönen kutiskene. Tai ku. Olemme pimeässä luolassa, täällä näkyy ei mitään. Onko takavi? Ratsutat. Nyt mennään. On vähän tämmönen vihertävä luola. Tää on varmaan jotain uraanikiveä. Hui. Oh no. Tuleeko sieltä pedopear? Vähän niinku Dark Rooms. Hui vittja! En paljon kuollut melkein. Hui saatana. Ei pelota yhtään. Ei saa pelottaa. Täältä ei tuu. Joo, mennä sinne. Tänne äkkiä, helvetti. Siellä on hirveitä ukkeleita. Sitä ei pistä näkään kiveä. Nyt on läppärikin edes. Jumat, se onka kaikki edes. What the fuck? Mitä vittua? Hui, nyt tuli hirveä sensori. Otetaanko ladderit taskuun? Ei oteta. Tonne ei päästä. Ei sinne hauskaan. Ui vitsi, meidän täällä tosta nyt tulee morko. Morko tulee! Ei tuu mörkö, vaan morko silleen ilman ööpisteitä. Ja missä me ollaan? Kai me jossain oikeassa paikassa ollaan toivottavasti. Täällä on valoa. Mennäpä tänne huoneeseen. Täällä ei oo ketään. Ui vitsi, täällä on siistiä tämmöset. There's nothing here. Tindereet kyllä löytyy, mutta saatana kun tarvitsis pattereita. Patterit ois aika Jeesus. No onneksi siellä näkyy jotain siellä päässä. Ehkä. Nyt tulee joku täältä kaapista. Se on mitään lukos. Kukkuu. Ei oo ketään se. Tämä on lukos. Meillä ei avaita. Meillä on vasara. Mutta tää on niin pälli jätkä, ettei taas saa käyttää vasaraa. Eikä se haittaa. Päästikö me tänne? I need the West Prison key to open this door. Tarvitsen myös sen avaimen. Kyllä vaan. Olisiko täällä tää avaimi? Olisiko tää pattereita? On täällä avain. Jumman, se on triggeri avain. Pick the prison key. Holy fuck balls. Kuulutaan ääni. Is that the gate I hear? Nyt mennään piiloon. Mennään piiloon. Mennään piiloon. Buahaha. Eikä mennä. Täällä ketään tuu. Siinä on muuten vasaroita. Oh shit. Hirveä musiikki kuuluu. Oh shit, balls.
Oh fuck, nyt kolisteet vähän liikaa. Älä tuu tänne, täällä on hirveä meininki, jos tuu tänne. Mulla on salainen ase. Mulla on laatikko. Laatikolla voi tukkaa turpaa. Hitto, mä kaannuinko tän penkillä. Hieno penkki, uusi penkki. Ihan hiljaa vaan. Täältä. Holy fuck. Älä tuu tänne. Tää on hirveä meni. Tuukka sitä lapilon naama. Joo. What? Tää on joku... Tämmönen vähän jännempi lapio. Okei. Okay. Oh no. Kohta loppuu akkukamerasta. Siellä se vilkuttaa, näettekö te? Vilkuttaa, että nyt ei homma toimi kohta enää. Mitä tuo? Oh fuck, se tulee tänne näin. Ollaan tässä piilossa. Joo, nyt ihan hiljaa kaikki. Ihan hiljaa. Voit sovevarikkeella mennä. No, ei siinä mitään. Ei haeta. Sopii mulle. Mikähän prison key toi oli? Onko se tuonne West Dirty vai East Dirty? Älähän kato tänne näin. No ei sanotaan tänne Dirty, kun tää on lukossa. Katsotaan mitä se sanoo tästä ovesta. Se sanoo mitään. Joo, nyt tää semmonen pikajouksu tonne helvettiin. Tsiikatkas. Mä oon harjoitellut juoksemista. Pitää harhauttaa se. Tule tänne! Tule! I'm over here! Tule tänne! Tule! Näin, kattokas. Sieltä se tulee hirveellä sykkelmänä. Ohi noin, tosta pikkasen huitas turpaa ei haeta. Otetaan vähän lääkkeitä. Ohi hitto, nyt tuli joka ihme juttu. Otetaan lääkkeitä. Joo, no, sit mennään hirveellä sykkeellä tänne näin. Sit harhautetaan sitä vähän. Mennään tänne päin, ei mitään, tää kuulkaas. Vedetään tästä tälleen, piuun, huitas turpaa, mennään vähän tänne näin. Uudestaan mennään käymään, avataan ovi ihan vihasen nopeasti silleen niinku näin vaan, väärä suunta. Se ei auennu! Miksi se ei auennu minulle? You have to carry on. Eikä me carry on näitä. Huija nyt tuli palkosta silleen. Do we have the key? No. Ei meillä ole avaimia enää. Onko se mennyt tänne näin? Joo, nyt se on täällä. Ei ole oikein harhautuksesta onnistunut. Katsotaan kuinka kauan tuo kamera nauhoittaa meitä. Kohta se tätä luovuttaa. Luovuttaa meille elämän. Tai mitä? Prison West. Mentiin Westiin. Go West. Tai jotain. Zong. Hienosti pyörii päästä kohta. Alright. Sinne tuli hienot tommoset systeemit. Nyt vähän nykäsee. Mitään tää latailee? Siellä on valkoista valoa. Tää on muuta hemmeti pimeet tää mestas. Joo, hyvän näköinen paikka. En näe mitään. Mikään tossa kuin enkelin pieru. Mennään tutkailemaan sitä. Takapäin. Joo. Ei paha. Oho. Tossa on tommonen lintu. Tietääks te? Semmonen niinku mikä lentelee taivaalla. Tossa toinenkin lintu. Mikäs täällä on joku liekki? Täällä on joku ovi. Vähän siistiä. Mennään sinne. Mulla ei ole mitään haju, mitä tässä pitää tehdä nyt. Katsotaas, onko se kirjoittanut tänne kirjoon mitään ihme juttuja. Something's lurking in the water. Joo, se on menty ohi vaan. Section C, se on duunattu jo. Alright. Ei meillä mitään tässä tekemistä enää.
toi tosta noin, katsotaanko me tää... Mitään kivaa täällä näin. Ei me mitään täällä. Ui, siinä oli jotain. Onko se paristoja, vähän siistiä. On kyllä hirveen huono taskulamppu. Pitäis olla vähintään 500 lumeni. Oho, no, joku itkee. Heti rupesi itkemään, kun taskulampusta puhuttiin. Minä haluan taskulampua. Ei mulla sulle antaiskaan mitään taskulampua, helvetti. Siellä oli Tinderboxi. Vähän siisti. Mennään kattoo täältä jotain siistiä kanssa. Ei täällä mitään. Mitä tuolla oli? Ei mitään. Joo. Ei mitään hätää, kuulkaas. Joo, ei täällä mitään. Onko täällä joku kaveri? Hirveä leka siellä on ainakin. Tämmönen saha. Ja siisti. Joo. Mennään pois. Pistän taskulampu kiinni. Kuulu batterit. Mitäs tossa on? Pistän ton liekki. Very cool. Täällä on joku hirveä gate. Gateway to hell. Joo, ihan selkeä. Ei varmaan mennä sinne. Tai ehkä mennään. Katsotaan aikaan, onko siellä mitään tommosia salaisuuksia täällä missään. Salaisuuksien kammio. Tässäkin onkin keitti. Sinne ei päästä. Sinne haluaiskaan. Joo, ei tää mitään. Mennään sinne isoon keittiin. Hetkinen, käytyks täällä? Ui hitto, en mä tiedä. Ei käyty. Käydä kattoo. Joo, ei ollut käyty tää. Sielläkin oli leka. Tuollakin on leka. Hirveesti lekoi. Mikäs täällä on? Tässä key. Kitchen key. Mä siistiä. Onneksi tultiin käymään tän. Hui hitsi. Hitsin pitsi. Mitähän siinä tapahtuu? Taskulampus loppu batterin näköäänkin. Tarvitsi leipää. Ei me leipää tarvita. Verisikäinen jälki. Very cool. Kylläpä se nyt jaksaa vilkuttaa tuo kamera. Mutta se vilkuttaa. Tinderi löytyy täältä. Mä haluaisin nyt pattereita mitä Tinderboxeen. Alright. Onko tää mitään enää? Ei tää mitään. Joo, nyt mennään pois. Sielläkin ei ollut mitään. Joo, tänne vaan. Mennään sinne isoon. Mikä tää on? Tommonen. Just semmonen. Se oli täällä, joo. Tonne noin. Sinne mennään. Jos päästään. Katsotaan päästäkö. Joo, päästi. Mitäs täällä on? Helvetin pimeetä ainakin. Ui hitto. Mä jännitti. Verhot heilu. Ja itsekseen. Täällä kummittelee. Kohta tulee mörky tai kai sana pöö. Tässä on padlocki. Cannot use this way. Wow. Mikä sinne mennä? Fuck, mä en näe yhtään mitään oikeesti. Mikäs täällä on? Täällä ovi. Mennään yläkertaan. Joo. Täällä on siisti meininki kot. Oh wow, vähän valoa. Oh yeah. Huhhuh. Käännä sitten kattoo vielä tää huone ja sit lopetetaan. No olipa tyhmä huone, ei oo mitään. Ku tämmönen jakkara vaan ja sänky. Katsotaan vielä tää. Onks
Olisiko tää jotain siistipää? No ei, joku ei näe mitään. Ihan siistiä. Ui hitto, mennä katsoa kuka siellä riehuu. Kuka siellä riehuu? Ei kuka kotona. Siellä on poltergeisti. Onko täällä jotain? Jumakautta, joku kussu tänne. Ei mennä sinne. No eihän näissä ole mitään näissä huoneissa. Nämä on huonoja huoneita. Mistä tuohon vielä? Liekkiä. Yksi huone, mihin ei päästä. Vähän niket. Ja siellä ei näy mitään. Ei näy mitään. No hyvä. Mennään tänne. Rät, me ollaan niinku täällä. Olisiko täällä jotain kivaa? Ei. Hirveesti tommosia pulloja tossa noin. Joku jaksanut pistää mageesti sinne, niin olisiko täällä jotain siistiä? Ei oo. Ei mitään. Täällä on joku lappu. Luetaan se kohta. Tää on Tinderi tosta noin. Nyt luetaan. Ui hitsi. Nyt on hirvee tuo tarina tää. Joo, hyvä tarina oli. Täällä on joku tommonen container. Ei löytynyt pattereita meidän tänään. Tää on taas hirvee kasa. Tommosia niinku bokseja. Kohta tulee joku takaa. Hetkinen. What the fuck? Mitähän mun pitää oikeesti tehdä nyt? Tossa on sika. Heitä sinne. Joo. Pitääkö mun jotain kokeita tehdä? Kamerakin. Very cool. Ei haittaa. Nyt siellä on musta ruutu. No, ehkä me mennään sitten tänne. Takasi. Tsiikka, onks täällä mitä siistii? Ei tää mitään oo. Hetkinen. Tultiinko me tuolta? Eikö tää on lukko? Käviks me avain tää? Ei tainnut käydä. Eikä. Joo. Okei. Okay. Mikäs täällä on? Jumakautta, kun ei näe oikeesti yhtään mitään. Tää on lukossa. Se kävi siihen. Very cool. Tää on niinku kitchen. Sheesti. Olisikohan täällä joku kotona? En tiiä. Se nähdään seuraavassa jaksossa. Alright. Jätetään tää tähän näin. Jatketaan ensi kerran lisää. Katsotaan mitä tapahtuu kun mennään tonne keittiöön katsomaan mitä sieltä löytyy. Löytyykö mitään? Löytyykö kuolema? Alright. Nähdään sielläpä ja moro moro.